No niin, Snake. Painas, menee uusi biisi. Nyt ei pysty. Ei pysty. Hän painaa nyt. Jaa. Ei tarvi kattoa tämän päin. Sanot vaan. Olen pieni muurahainen, asunut kehossa. Yksinäinen muurahainen, paha kehossa. Ei saatana tämmöstä kuuntelkeet. Onpas mukavaa päästä vihdoin perille. Niin on, olet oikeassa, Jani. Lähdin tuottamaan Serpikon uutta albumia. Pojat laittoi viestiä, pisti linkkiä, että käypä kurkkaa heidän biisejä. Ja kappaleet oli aika innostavaa materiaalia. Ja aistin siinä, että nyt olisi sellaista settiä, että tästä voisi saada ihan älyttömän kovaa timanttia aikaa. Et tuottaja on oikeasti niinku tehnyt sitä tuottajan työtä. Se on hieno seura, että millainen niin tuottajakin on ollut ihan täysin siinä mukana. Se näkee jo siitä, kun se Anssi kuuntelee tätä musiikkia. Huomenna soittamaan ja pöhemmässä. Onko tämä työmäärä ja tämä, mitä te päässyt ja joutunut tekemään, niin vetänyt jotenkin nöyremmäksi sillä lailla, ettei ole niin rokkikukkoja vai ollaanko vielä enemmän rokkikukkoja? No nyt tietenkin, kun leveä on purkissa. Nyt voidaan elää. Lauta täältä tulee turvaan. Kaiutin toimii mikkinä. Hän ottaa ton bassorummun matalat taajuudet haltuun. Eikö aina vähän ajatellut, että eikö passo hoida kumminkin se matala tajuilla? Basari on just se, mikä pitää päästä sinne ehkä jopa millin basson alle. No, ei oo mitään. Hei, Antti vetää viisikielistä passoa. Osaako soittaa viisikielistä passoa? Kyllähän mä nyt passoa osaan oikein soittaa, mutta sillä että se on rumpujen kanssa aivan täysin yksissä, niin se on se juttu. Kun tätä ei mitenkään kvantisoida, että se täytyy löytyä itse soittotatsista tämä homma. Tuottajan rooleja on valtavasti, että joku on pelkästään sellainen, joka vaan huolehtii aikataulusta ja siitä, että tavallaan sessio etenee oikealla tavalla. Ja sitten on tuottajia, mitkä niin kuin viilaa jokaisen fillin ja jokaisen kitarariffin niin kuin alusta loppuun aivan niin kuin yksityiskohtia myöten. Itselläni on ollut pitkään semmoinen tapa, että toimin tavallaan vähän niin kuin elokuvan ohjaaja. Onhan hän on kauhean vaativa ja tsemppaava. Helppo toimii hänen kanssaan tälleen, että täällä on aika rento fiilis soittaa. Todella rento fiilis soittaa. Kyllä. Huippu äijä. Tietää mitä tekee. Eli että sulla on hyvät näyttelijät, sä annat niille kameran. Ja ne saa varmasti ihan hyvää jälkeä aikaa. Mutta sitten jos me otetaan siihen vaikka niin kuin Coppola tai Tarantino tai joku niin kuin huippu Polanski niin kuin ohjaamaan sitä porukkaa. Ja se toteaa, että ei Tom Cruise ei tästä kulmasta, vaan tästä kulmasta. Ja kun sanot tämän, niin tunnetila pitää olla tämä. Eli tavallaan koen enemmän, että niin kuin ohjaan sitä koko prosessia. Ihan esimerkiksi Serpikon tapauksessa biisikirjoituksesta lähtien, eli niin kuin esituotannossa bändi lähetteli paljon demoja ja sitten niitä käytiin läpi, että viilattiin sieltä, että mikä kappale toimii tai jos joku osa ei toimi, että miten se saadaan toimimaan. Onko haistanut yhtään, mitä munat haisee? Mitkä munat? Omat. Hyi saatana, mikä viitaa. Ei yseinen. Puppas vittu oli hieno. Hieno. Rankka viikko on ollut. Koko sessio on ollut aika rankka. Tässä sitten on yhteensä ollut. Pari ja puoli viikkoa. About. Plus. Siis noin pelkästään äänitykset. Et sit tuo. Tässä on melkein niinku vuosi vedetty. Tuunille.
No sävellysosastoon en puuttunut silleen, että olisin sanonut niinku suoraan, että muuta tuo nuotti tällaiseksi, vaan enemmän niinku koitan tsempata sitä bändiä löytämään sen, että hei, että tässä osassa toi kohta, että se ei ole ehkä ihan toimivin, että pystyisikö siihen löytämään jonkun toisen ratkaisun. Eli en natsisti sano, että asiat tehdään näin, vaan että hei, että havahdutaan bändiä kuulemaan ne asiat. Sitten on menty ihan ääripäähän, kun esimerkiksi herra Snake toi biisi bändikämpään, niin se piti olla diskobiisi. Niin sitten mentiin siitä, sit tuli tommonen heavy rock -biisi. Ja kaikki ollaan menty sillä lailla, että kun on lähdetty esimerkiksi Anssille joku biisi, demoversio, niin se on käskenyt, että tehdään jotain sillä, jotain erilaista. Oltaan menty ihan toisesta päästä ääripäähän, ja sitten me ollaan palattu sen alkuun, ja sitten ei olekaan tarvinnut vaihtaa joku ihan yksi olematon juttu sen, niin se on alkanut toimimaan. Tämmösiä. Siis kyllä niitä tahkottua suuntaan jos toiseen. Mä oon alkanut vielä enemmän panostaa siihen, että jos mä teen joku biisi, niin mä kirjoitan sen suoraan nuotille, ja sitten siitä pystyy lähettämään paffit Antille, jos se pystyy ottaa sen passokuvio siitä haltuun ja virfeliin. Rumpukuvio ja Usain, ehkä just niinku siellä ollut se I'll make you. Joo. Sit se oli niinku siistimpi. Mut niinku et siinä on joku semmoinen just tuolla Hey Stupidilla on paljon niitä, missä niinku yksi ainoa lause on tosi voimakkaasti veettynä. Ja sitten jos me alustavasti tehdään niinku näin. Jäähän vaan jauhaa sitä kertsiä, koska sit se kertsin kun oppii kuulija, niin sit se pysyy siinä samassa, että me ei lähdetä sinne liikaa. Siis mä saan siihen laulumelodin kirjoitettua, niin sen jälkeen mä rupean rakentamaan siihen tekstiä päälle. Mun on pakko periaatteessa nähdä se nuottikuva, että mä osaan alkaa hakemaan sitä laulumelodia. Sitten alan sitä kehittelee siitä eteenpäin. Ja Kalleilla sitten taas erilainen metodi. Sullahan on se hieno kuuhulluus. Mikä? Kuuhulluus. Sullahan tulee biisit silloin, kun on täys kuu. Joo, se on kummallista. Joo. Se on hienoa, että kotona ollaan ymmärretty. Mutta silloin vaan sit alkaa se luovuus iskee. Keskellä hyvät. Niin. Tai 80-luvun lopulla ja 90-luvun. Juu, sitä aikaa, just 86-luvusta 93-luvusta ja 94-luvusta asti. Sitä soundia. Se on hieno. Ja vaikka sä et tästä tykkää, mutta niinku Pearl Jamilla oli esimerkiksi, sillä oli semmoinen soundi. Miksi sen tykkäis? Rumpu. Ai jos, nyt on sun niin arkaa paikkaa, nyt tää voi vituttaa oikein. Esleepas ihan vitusti sota siihen. Siinä on se papa, kun niin. Siinä ei oo sitä papaa siinä yhdessä kohtaa, niin se tulee kaksi kertaa. Kaksi kertaa tulee. Se tulee kaksi kertaa. Tiedät tota. Pistä takipää. Papa. Daru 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 daru. Papa. Bam bam ba da ba ba da ru da ru da ru ba ba da da ru ba ba ru da ru da ru ba. Okei. Pam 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 pam. Pampa. Pampa. Tuttu tarvi. Joo, sellainen kun mä sitä ajattelin aluksi, mutta mä ajattelin, että se on parempi tolle. No niin. Aijaa, okei. Se on aika tiukalla meinaa. I am the Midnight Cowboy! Jos sinne jotain haluaisi vielä tuoda, olisi semmoinen niinku, että Muppet Show, Animal. Semmosta niinku, vähän semmosta raakuutta.
aina otat sitä. Sitten kun on sanottu se juttu, sit on vaan tyhjää. Miltä se niinku susta tuntuu? Niin, bändi on kehittynyt, biisit on parantunut. Ja nyt on tuottaja mukana, että siinä on hänen ulkopuolisen näkemys. Niin, sen täytyy olla huomattavasti parempi. Niin, tässä on kaikista musiikkilajeista kaiken näköisiä elementtejä otettu kaikkiin biiseihin, niin sillä tavalla monipuolisempi, paljon monipuolisempi. Sankaa te, oma mielipiteeni, mä sanoin oma. Rockimpi. Munkin mielestä paljon rockimpi, vähän sellainen niin kuin heavy rockimpi, mä osaan sanoa. Ihan, no, molempi. Taito. Mä sanoin eri lailla kuin te, mutta se on ihan hyvä. Onko sitä sun mielestä popimpi? Ei, mä sanoin sillä, että tässä on kaikkia elementtejä kaikista musiikkilajeista, vähän niin kuin kaikista noista biisistä. No että... niin, sä oot oikein miettinyt noin valmiiksi. En mä mitään miettinyt, mä vaan sanoin, mutta mun mielestä se oli niin. Joo, joo. Niin kuin sillä, että ei tää ole niin. Silloin, mutta tää kuulostaa Serpikoon. Niin, niin, kyllä. Kyllä mies on mies. Näytä se. En mä nyt. Ei sillä, ei sillä lähdetä. Eikö me nyt mennä taas johonkin pojentaa? Joo, pitäis varmaan mennä taas pois. Kiva, joo. Mennyt jo pois. Se on hieno lainaus, että Hello News Munkilta jostain vuodelta 60, että vaikka sä et ole rumpali, niin se ei tarkoita, etteikö sun tarvitsisi pitää aikaa, eli pysyä tempossa. Niin se on ollut semmoinen suurin oivallus. Mut sitä ei ole sitten taas toisaalta tullut niinku reenattua sitä asiaa. Olisi tiennyt, että se olisi pitänyt kiinnittää huomioon se klikin reenaamiseen ja sen rytmin tuntemiseen, mutta sitä ei ole vaan niinku viittinyt tehdä, vaikka tiennyt, että sitä pitäisi tehdä. Et se on ollut se varmaan kaikista suurin oivallus, se tempo-asia. Koska mä en koskaan ollut sellainen, että mä reenaan mikään klikin kanssa. Mä oon ollut tosi, tosi huono siinä. En reenaa oikeastaan vieläkään, mutta tiedän, että pitäisi. Se varmaan riittää nyt. Päin. Tuoiko se piimää? Tuo. Joo. On piimää. Okei, okay. Juoksi sitä joku muu kuin minä? Ei tällä hetkellä. Sitä ei juo kukaan. Ei tällä hetkellä, mutta yleensäkin. Et voinko mä juoda sitä pullon suusta vai tarvitsinko mä sinne? Totta kai. Sulle se ostettiin. No niin, selvä. Mäkö pyysin hammasharja ja tupakkaa ja sä pyysit piimää. Niin. Mikä heille? Tuossa on nostatus. En mä! Siinä missä mä otin ne. Kyllä mä nostatuksen otisin. Et sä kaikki on? Et ottanut yhteen kohtaan. Eikö? Et. Se on taas tää taikalaatikko täältä. Tässä on meidän raaka-aineet. Siitä vedät sitten. Pistää sormille. Ai! Mitähän sä olet? Maissipaprika? Enää maissipaprika. Ai, missä mä vähän lisää sulla. Vois maistaa nyt. Se voi laskea tällä. Ei voi. Ei tää nyt ole vielä valmista. Eikö? Ei ole valmis vielä, mutta pikkuhiljaa valmistuu. Siellä on kynsiä. Kynsiä sormia. Varpaa kynsiä ja vähän räkää. Viime levyyn verrattu, niin ero on niin kuin yöllä ja päivällä.
Ja sit siinä on niin monta asiaa, mitä täytyy ottaa huomioon. Siellä ne rytmiikan asiat. Sitten vie, että sä löydät se oikea tunnetila. Ja sitten vie, että oikeanlaisen soundi itsestäsi. The keeper of the key, keep us holding on tight, new cross! Kyllä. Noin. Erittäin hyvä. En muuttaisi siitä kyllä yhtään mitään. Nyt on ääni auki. Tulee Kalle sitä priimoa. Nyt on ääni auki. Nyt tulee priimo. Tulee. Hyvä. Erittäin hyvä. Sieltä oli melodia aika paljon enempi. Joo. Ja huomattavasti paljon enempi. Piti olla Grello Firtteestä. Joo. Meidän se alkaa itkeä. Niin tulikin poppiin. Ja sitten on saada just sillä lailla, että jokaiselle, mitä jokainen pikkuinen asia kanssa, mikä tehdään levy, niin se täytyy tehdä kunnolla, täysin. Niin. Ja se pitää saada sillä lailla. Esimerkiksi mä hakkasin tuota tampuriin niitä. Niin. Tässäkin niin tavallaan kuka vaan voi soittaa, mutta sitten siihen saa sen energian. Ja sitten siihen enää niin kovin moni muu ei pystykään siihen samaan. Juu. Niin, jumalauksi. Siis tampuriinikin soitetaan sillä lailla, että se on niinku anteeksi. Perhana viimeisen päässä. Silloin, että sitä mukaan vedetään läpi sitten. Mut kyllä se vaan kuulostaa paremmin kuin se, että se pistettäisiin siihen vaan jätettäisiin. Nykyään bändit tekee biisejä silleen, että no tehdään nyt jotain, että tähän levy on nyt tämmöinen, että tehdään sitten seuraavalla levyllä asiat vähän paremmin. Ja tavallaan ihmiselämä on niin lyhyt, että miksi tehdään sekundaa? Miksi tehdään semmoisia niin välimallin juttuja? Niin dikkaan siitä ihan valtavasti, että pojilla oli semmoinen kunnianhimo ja nälkä tähän asiaan, että ne niin kuin ilmoitti, että nyt tehdään paras levy ikinä. Okei, okay. Tähän kuulostaa loistavalle, että tällaiseen lähden mieluusti mukaan. Ja aluksi oli joitakin biisejä, mutta ne lähti sitten niin kuin tavallaan, kun se pyörä lähti pyörimään, niin sieltä alkoi löytyä se oikea meininki ja tavallaan mitä eteenpäin prosessi eteni, niin sitten niin kun päästiin siihen ihan albumille viimeisiä biisejä, mitä pojat teki, niin silloin koen, että vasta he niin kun alkoi löytää sen todellisen oman itsensä, vaikka se on niin kuin albumi on täynnä, ei siellä ole yhtään heikkoa linkkiä, että se on ihan älyttömän hyviä biisejä, mutta tuossa oli hieno seurata sitä niin kuin kehityskaarta biisin sävellyksellisesti, että yhtäkkiä niin kuin entistä sykähdyttävämpää melodiaa ja sellaista, mikä niin kuin tuntuu kehossa, kun sitä kuuntelee, niin sellaisia asioita rupesi löytyy enemmän vielä prosessin edetessä. Mitä mieltä olet nyt ensimmäisestä taltioidusta rumpuraidasta? Todella hyvä. Nyt oli albumi otto. Tuli todella tanakkaa toimintaa. Kato jätkät! Te olette ollut vähän ruokaostoksilla. Niin kuin näkyy. Aamupala. Maho. Isä. En nyt vittu. Sun saattaa olla leikkikalus kanssa. I love you. I love you. A world in a frame. Confusing games. Se kuulostaa epävireisesti, kun on tommosia isoja pitkiä sointuja. Ihan tärkeä hyvä. Kuuliks? Kuule, hei. Professori puhuu. Iso pitkä sointu tulee kieli vielä epävireeseen, jos ei osu. Iso pitkä sointu kieli epävire. Millaisen pieni muurahainen pahateossa? Se soitattaa niin kauan, että sieltä tulee jo semmoinen otto, missä on vaan jotain. Jotain niin hienoa. Tai jotenkin se, mä en osaa oikein selittää sitä. Se repi parhaimman otoksen. Vaikka ei se olisi teknisesti paras, mutta siinä on se tunne välittyy. Ja siinä on joku, se on ne drive, minkä se saa. Sieltä sitten poimittuu. Eli voit olla kumman vaan niistä, niin en laulu mukana, että saadaan se vielä. Nyt se on tavallaan niin kuin slowing down. Se down alkaa niin kuin just sillä iskulla, mutta se alkaa ihan vähän aikaisemmin. Slowing down.
toi vähän niinku eteen. Slowing down, wing down. Wing down, wing down. Ja otapa vielä. Wing down, wing down. Wing down. David alkaa aikaisemmin. Se pitää vähän niinku tavallaan... Wing down. Just noin, että se tulee niinku vähän eteen, koska muuten se tuntuu, että se tulee jäljessä. Tää on just niitä, missä konsonantti pitää niinku alkaa ennakoiden. Mä tuun kuvaa sua. Älä nyt tässä kohtaa, niin silloin kuulusta tullut sit siinä kohtaa, kun soittaa. Ai niin joo. Vittu, mä tuun sen loudesta. Mä en saanut mensin, kun ei se soittanut vielä. Siellä on tosi monta sinkkubiisiä levyllä, mikä on mielestäni aika harvinaista. Ja se on, koen, että se niin kun syy siihen on se, että pojat on rohkaistunut säveltäjinä ja myöskin se, että sinne ei ole niin kuin laitettu jokaista biisiä, mikä on tullut, vaan että meillä on ollut tosi tiukka seula, että mitä sinne päästetään, että kuitenkin jos tehdään Suomen kovinta rock-albumia, niin sinne ei voi, niin kuin, että se on pakko saada sitten semmoinen kokonaisuus, että se on turpaa vetoa alusta loppuun Slovaria lukuottamatta. Me tuplattaisiin kertosäkeet semmoisella niin kuin hieman erilaisella soundilla ja se kuulostaa yksinään tosi kuppaselle, mutta kun se laittaa tuohon sekaan, niin se kertsi nousee tosi paljon isommaksi. Millä? Samoilla marsun vehkeillä oot vetänyt kuinka kauan? Ei minä tiedä, mitä se on tommosia. Mitä vaikea jotenkin kuvailla? Voit sä niinku... Toi. Just sitä, että niinku sit soittamista itsestään niinku tuli... Tuli niinku enempi haasteet siinä, että niitä tarvii oikeasti veivata miljoona kertaa, mutta sitten jotenkin sit samaan aikaan siihen itse soittamiseen tuli jollakin tapaa niinku rennompi tatsi. En osaa sanoa, että minkä takia. Sitten se saattaa olla myös toi kuuntelu, mikä on ihan huomattavasti paljon parempi kuin yhdessäkään studios, missä on ollut. Koska tuolla jopa siinä kuuntelussa kitara kuulostaa kitaralta, kaikki kuuluu hemmetin hienosti. Ja sitten varsinkin vielä, kun siellä on se PA taustalla, minkä supparit puksuttaa siellä. Sitten saa vielä vähän sitä ilmamassaakin itseänsä, kun siellä vetää. Siellä välissä. Mm. Mä tykkäsin niistä. Pystyi oikein porukan nauraa. Joo, oikein niin kuin oikein hiittämään. Tuo on tosi tiukka, mutta se silti kuulostaa livemäiselle. Että se ei ole semmoista tietokoneen... Niin, no, en mä osais sillä soitettuakaan ikinä. Ja se on hyvä, että siellä tarkoituksena me on jättänyt sinne kaikki semmoisia ääniä ja jotain. Muutamassa kohdassa menee kitarat vähän eri tavalla. Ja sen kuulee, että se ei ole niin kuin millin tarkkaan, että ei ole copy-pastattu vaikka kertosäkeitä. Niin se on ihan älyttömän hyvä, että silloin siihen tulee sitä eloa, jos se soittaja kuuluu. Just sillä tavalla, kun Kalle sanoi, että se aika kuulostaa siltä, että kaikki pikkuhiljaa pojat haluaa alkaa pitäisi vettää kitaraa taas. Juuri näin. Stratoa käytettiin kasvua yhteen biisiin, Dark Energy, että saatiin vähän semmoista twangia, kirkkaampaa soundia, niin toi säkeisiin ja ensimmäinen soolo tuli vettyä. Se on semmoinen satasen ritsa, ettei se mikään niin mahtava laite on, mutta toimii yllättävän hyvin. Siellä niin oikeasti vetää tälleen isolla kädellä, koska se tuntuu, että kertsi lähtee ihan tajuttomankin lentoon ja nauroin tuolle, että siitä sitten kitaralla lähtee joku voi tehdä tablatuurin toista. Oliko se tässä just tässä biisissä tämä Dark, mikä se oli? Dark Energy. Dark Energy biisi, niin siinä Anssi oli sulle sanonut, että hakkaa sitä kitaraa ja tekee niin kuin vähän jotenkin tavallaan
epäkonventionaalisesti soittamaan. Niin, siinä oli, kun alunperin oli vähän tarkoitus, kun lähtee isot kädet sit siinä kansanrousissa soinnoin, niin toi, kun oli ajatus, että siellä pistettäisiin neljä kitaraa ja vedettäisiin ne aika suoraan ja perinteisesti, mutta sitten Anssi visi olikin sit se, että ei, kun vedetään kaksi kitaraa, mutta hakataan hemmetin energisesti sitä ja vähän sillä että ei silloin mikään väli, että mitä vasen puoli soittaa ja mitä oikea puoli soittaa, että niitä ei kuunnella keskenään oikeastaan toisiin lainkaan. Kaikki meni ihan kohdalleen. Ihan kynisollakin meni. Mut se kuulostaa ihan törkeen hyvältä. Jos tuntuu, niin voi ottaa uudestaan, mutta en kyllä tiedä uskaltaako. Mutta... Mun mielestä oli se saatana. Kyllä se alkoi löytyä pikkuhiljaa. Kato, kun Snake tekee, niin se on jämpti. Ei, siinä ei ruveta kyselemään, kato, kun Snake tekee vittu. Tutkuuks te lapset saunassa vai? Toni Ajomi, kitaramaalainen. Joo. Ja Aleksi Lajo ja Paul Stanley. Noit kuvii. Pois Paul Slashiin, jos semmoista. Ei niillä ole mitään väliä, mutta se on Toni Ajomi kitaramaalainen. Joo, on. Siis sen kitarasta tehty maalauksen. Ah, no en mä semmosia. En mä semmosia. Mä luulen, että se on oikein kitara. Mä sanoin, että se on tehnyt paljon rikkiä. Täällä on tässä nyt vielä tämmönen pienimuotoinen virallisuus, eli juhlatilaisuus. Haluamme nyt kiittää siitä, kun olemme saaneet nauhoitukset tehtyä ja miksauksetkin on niinku hyvässä mallissa. Mulle tuli tossa noin pari viikkoa sitten mieleen se, että voisimme jollakin tapaa niinku keksiä joku lahja, että voimme kiittää tästä. Ja mitä siitä sitten tuli mieleen, että mitä kaikkea sitten voisi olla, niin käsitehty maalaus. Ja me alettiin semmoista miettiä, että mistä me saataisiin semmoinen ja mikä oli se idea. Ja meillä oli sitten semmoinen hassutteluidea siihen sitten keksittiin. Ja toi Jani sitten alkoi etsiä Fiverrista maalaajaa, joka tekisi hyvin nopealla aikataululla semmoisia. Löydettiinkin joku äijä jostakin Bangladesista. No. Mutta sitten kun sieltä alkoi tulee semmoisia viestejä, että hän halusi lisää rahaa. Että ihan poiketaan alkuperäisestä budjetista, että nyt on jotakin mätää tässä hommassa. Ei oteta häneltä. Niin sitten eikö kauhean etsiminen, nyt on kiire aikataulu, niin Jani löysi sitten semmoisen taiteilijan kuin Rauli Mord, suomalainen kaveri, aivan, joka on tehnyt todella paljon muitakin maalauksia kuuluista rokkareista, niin häneltä sitten saatiin hyvin nopealla aikataululla tilattua maalaus, ja nyt me halutaan se luovuttaa sinulla. Oho. No, haluatko itse ottaa täältä, avata sen? Ja... Että täten kiitämme kuluneista ajoista. Eli näin päin. Joo. Se esittää sinua. Sinähän olet analogisen maailman mestari. Ihan mahtavaa. Kiitos paljon. Siitä tuli vahingossa ylimääräinen S perään, mutta ei se mitään. Hän on asunut New Yorkissa, tämä maalaaja, monta niin. vuotta, niin hän pyysi, tai sanoi, että jos hän jonkun taiteelle vapauden sen tekee, niin hän teki sitten tosta. Joo, törkeä siisti. Eikä keretty kehystää sitä. No ei, se on nyt tämmöinen kaka kanvaasi. Mie hojen tähän kehykset, kyllä. Ihan törkeä siisti. Mahtavaa, kiitos. Semmoinen. Tämä on hyvä. Kiitos itsellesi. Yes. Kiitos, Antti. Kiitos. Olet opettanut meidän paljon. Mahtavaa, kiitos. Joo, kiitos. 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 Täällä, pistäs biisi pyörit. Ostakaa levy. Ostakaa... Musta kaksi. Niin. Ei nyt kaikkea voi ottaa ihan niin vakavasti. Ei ihmiset jaksaisi kuunnella semmoista pelkkää paatosta. Sillä se on kai ennenkin sanonut. Sitähän niin. Rock and roll on. Niin, no. Baby, I love you. No, niin on se. Sitä kyllä siellä täytyy olla jotain muuta. Totta kai. Totta kai. Jotain semmoista säväyttävää. Mm-hmm. Miksi?
Miksi sieltä täytyy jotain? Se on cool.